Rakastaksäkin pizzaa, mutta haluaisit kuitenkin syödä terveellisesti? Siis mä oon ihan koukussa tähän proteiinipizzaan ja haluan nyt jakaa tämän ohjeen teillekin. Eli aloitetaan sillä, että otetaan noin 200 grammaa raajuustoa ja rikotaan sinne sekaan 2 kananmunaa. Mä yleensä tykkään sekoittaa noita jo tossa vaiheessa ja aina muistakaa laittaa uuni päälle. Eli sekoitetaan noin 2 ainetta keskenään ja sen jälkeen mä lisään sinne noin desin verran vehnäjauhoja. Mä laitoin tonne nyt vähän vajaa desin, mutta tuli ihan hyvää silleenkin. Sitten otetaan haarukka ja vähän tolleen niinku tiljataan niitä. Mä tykkään, että siitä tulee enemmän semmoista niinku mössöä eikä noin raajuustot niin erotu tuolta. Ja sitten se laitetaan vaan pellille ja uuniin. Mä annoin olla tuolla uunissa noin 20 minuuttia, jonka jälkeen mä otan sen pois ja alan sitten täyttää. Mä laitoin tuollaista tomaattikastiketta tonne pohjalle, sit juustoa. Sitten oikeastaan mä vaan kaivoin, mitä meillä jääkaapissa on, eli jotain kinkkuu, tonnikalaa, aurajuustoa ja sitten vielä hetkeksi takas uuniin. Sitten se saa olla siellä uunissa joku noin 10 minuuttia sen jälkeen niin kauan, että nuo juustot on sulanut. Ja sitten se on valmista. Ja siis tää on oikeasti niin hyvää. Ja mun mielestä tää maistuu ihan normipizzalta.